Joo, terve kaikki. Samsungista täällä ja tänään pelataan Commando 2 ja tämä on ilmeisesti tämän kanavan ensimmäinen video ja tosiaan kuvaan Bandicamilla, mitä näkyy tästä ylhäältä ja pidetään tänään eka taso siis Commando 2 ja nimi on tietenkin Samsung 1. Ainakin tämmönen, vaikka tämäkin. No, tää on niin helppo tasoite. Eiköhän näillä mennä nyt vaan. Ja tästä lähtee. Tää pikkasen lakaa. Tää... Mutta ei hirveänä. Joo. Tässä ei tosiaan nyt ole mitään hirveänä puhuttavaa. Tässä siis puhujan suorana nyt, että kuvaan samalla kun, tai nämä äänet puhun samalla kun kuvaan tässä nyt. Tätä ei tule ihan joka osassa varmaan olemaan sitten. Joo. Saatiin taas täydet panokset ja sitten tulee tämmönen lentokone vastaan. Oho, aika huonosti nyt. Pitäisiköhän singolla pistää? Saatais tää mahdollisimman nopeasti tästä. Mihinkä se nyt meni? Meni karkku. Se ei halua siis, että sitä konekiverillä ammutaan. Heitetään sitten näitä. Eihän näille näy. Ammutaan tämä. No se oli noin lähellä, että se lentäisi alaa. Noni, se kuoli siihen. Hevosen kyntti ei voi mennä kuin tietääkseni yhdessä tasossa. Se on huono. Ai niin tässä olisi niinku lisää panoksia, mutta ei kun ei ollutkaan tossa lisää panoksia, muistin väärin. Oho. Ei tässä saa vielä lähelläkään kuin mikä kuolema olla. Ihan singolla vaan. Mikä nyt täytettäis? Tämä tietenkin. Tää on se meidän ensisijainen ase nyt tässä ekassa tasossa, että... Tietenkin kun saa lisää aseita, niin ei se enää tää sitten oo. Oho. Mitä tuo hiippi tossa samassa? Yrittääkö se olla niinku piilossa meille? Ei vaan järi hyvää piilo, että... Nyt menee kyllä turhia panoksia.
Tai panokset ei ole turhia, mutta nyt niitä käytettiin turhaan kohtaan. Nyt tulee tässä taas näitä tynnyreitä. Tällä joku idiootti laittavassa näitä tynnyreitä alas. Tässä on vielä puolet enkkoja jäljellä, ettei mitään syytä huoleen. No kuolen nyt sitten. Ai tämmönen talo. No otetta nyt singala tästä. Sitten sieltä tulee tommonen tankki. Sekin tuotuu ihan muutamasta iskusta. Vois enkku muuten listaa, jos tää nyt saa. Oho. Hirveen karisun päästä, jotka kuolevat nää tyypit tässä. Tai ainakin nyt jonkunmoisen, ei se nyt ihan kauheet jotenkin. Nyt täältä tulee tästä tämmönen ihme tyyppi. Jolla on ihan hulluna enkkua. Tää on niin hirveen helppo vastustaja. Kaikki... Ainut joka tässä sen tärkeää on se, että tää kestää niin hiton pitkään. No ei kyllä kovin kauan kestänytkään. Tässäkin aika vähän panoksia käytetty nyt tätä. Onko tää muuten yhtään reilua, että me ollaan niinku yksin ja täällä on tämmöisiä satoja ja muita sotilaita ja meidän pitäisi niinku hengissä selvitä tästä. Ja niinku hengissä selvitäänkin. Onko siinä mitään järkeä? No niin, panokset. Näin sitä mennään. Onkohan näitä satoja vai tuhansia? Sanotaan nyt, että satoja. No tässä kohtaa pistin nauhoituksen uusiksi, joten ei mitään. Jatkuu ihan normaalisti. No niin. Otetaanko sinko käyttö nyt? Otetaan heittää tämmösiä kiviä näin. Ei, kun me menetetään enkkuun näistä. Jos vaikka me mentäis tuomassa. Oi, nyt tuli paha. Noi, näinhän se lähti. Se ei ollut sen hankalempi. Tai sitten sokihan oli ihan älyttömän helppoa. Mitäs uutta nyt saatiin? Tämmönen pistooli uus. Pistooli.
Uusi konekivääri saatiin ja sitten tämmönen joku ponko random ase. Mutta katsotaan nyt ensi tason sitten vielä nää aseet. Oikeastaan näin. Onko tässä ponkossa mitään järkeä? Mie en koskaan oikein tykännyt näitä aseita käyttää. Joku parempi. Tätä ei saa pois. Teikään se yksi konekivääri riitä ja sitten vaihtaa granuihin nämä pullot. Teikään tässä olisi ensi tasolle nämä hommat. Ja tämä videohan sitten alkaisi ollakin tässä. Joo. Kiitos kun katsoitte tämän videon ja tykätkää siitä ja tilatkaa vaikka kanava jos haluatte. Mutta ensi kertaa sitten.